Sori, mutta ei tarvii kuvata. Hei! Ota se maskis vittuun nyt oikein. Ja pistä myös sut. Täällä on muita ihmisiä. No joo, pääset itsekin kameraan. Soita poliisille. Painasta vittuun saatana lykääpiä! Hei Ukko, hei mitä sulla on ongelma? Ukko, mitä sulla on ongelma? Kato sä kuvaat kotiin tosta! Mitä sä kuvaat? Ei oikeesti vielä nyt tekemässä. Mä soitan oikeesti poliisit. Mä soitan, että kuvaat täällä kotirauhalla olevia ihmisiä, saatana! Hei, nyt oikeesti. Nyt on riehuminen loppuun. Ei. Mitä sä huudatte täällä? Ei, vie nyt hetki. Vittu, paino vittu! Onko sun jotain sanomista? Ei, mitä sä huudat? Rauhoitu äijä, tuu vispaa käsi. Jännittääks sua? Rauhoitta sinua. Anna. Hei, menkäähän pois siitä huutamat meille. Mitä me ollaan tehty väärin? Mitä mä Ai rakkarit on ylhäällä, saatana! Mitä vaan? Hyvä hei, hyvät teille. Onks jotain asiaa, saatana? Häh? Älä huuda. Ota rauhaa, kaveri. Kuvailee, tässä on kotirauhasuojelualueella olevia ihmisiä. Tässä on kamerakuva. Hei, älä. Mä teen sut rikosilmoituksen. Anna tehdä. Ole hyvä. Mitä? Tässä ei oo mitään väärää, mitä me tehdään. Eikö? Ei, miten nyt? Joka miehen oikein. Lähellä meidän rantaa. Te kuvailette tätä kotirauhasuojelualueella olevia ihmisiä. Menkää kauemmas kyykkymään. Menkää vaan takas sinne sisälle. Mitä sä seuraat mua? Hei, me siirrymme hetki tohon, mut tää on tosi epäällisestä käytöstä. Mä voin soittaa poliisille. Soita, saatana! Soita! Mä teen rikosilmoituksen sun, saatana! Vittu oikein. Nyt ihan oikein. Vittu, mitä? Ei äkkä hei. Ei vielä oikeesti. Mä tuotin ihan yhtä lailla täällä. Äskeisesti katso. Me ollaan joka miehen oikeus. Nyt te kuvailette ihmisiä kotirauhasuojelualueella! Mitä sä teet? Ette muiden rantoja kuvaile. Niin! Tässä on siellä todiste, kato nyt kameraa tonne päin. Joo. Oota, mä käydään sen tohon vielä. Oota, mä saan suhun sen. Mä teen susta rikosilmoituksen. Tee. Anna mennä. Ai hyvänen aika. Pahoittelen, että teillä on nyt noin hankalaa, mutta toivottavasti päivä on vähän parempi. Ihan oikeesti. Itkiminen on joka miehen oikeus. Me ollaan kenenkään... Mutta ei kenenkään rannassa. Ei me olla teidän rannassa. Missä te ootte? Vittu, mä vittuun siitä, saatana! Hei, mä menen tuolla toisella puolella. Toivottavasti saat apua. Mistä vittu helvettiin siitä saadaan osata poliisi? Soita. Me odotetaan niitä poliisia, ihan oikeesti. Me voidaan odotella. Soittakaa. Me äkkiä soittaa. Ne tää naamata ylhäällä niitä kelle. Me kasvaa oikein. Niin nyt sen puhelin. Se menee nimittäin... Oikeutta!